Esittän teille uuden Veroni Vision-versio. Näitä Veroneja on 3 eri versiota, Vision, Pro ja Lite. Ja tämä Vision näistä on kaikista laajin. Eli tässä on idea se, että versiot on valittavasti kunkin toimiston vaatimustaso ja tarpeen mukaan. Lähdetään liikkeelle sillä tavalla, että esittelen ensin sitä Vision ja sitten näytän, mitä ominaisuuksia näistä muista versioista puuttuu. Täällä on vasen yläreuna, täältä voi valita yöpäivänäytön. Rattaasta voidaan valita sitten uusi asiakas, kun otetaan seuraava asiakas. Tulosta tallenna, nämä perustoiminnot löytyy tosiaan tämän rattaan alta. Tämä ohjelma on jaettu 3 osaan. Täällä on nämä toimintanäppäimet, sitten on käsiteltävä asia ja sitten on reaaliaikainen tuloste, joka on koko ajan tässä esillä. Nyt meillä on perustiedot. Täällä ei nimetä tätä. Täällä on valittava sitten kunnallisvero, kirkollisvero, vuodet, semmoista asiat. Ja täällä on myös sitten mahdollisesti näitä yhtiöitä. Voidaan tähän ottaa useampikin riippumatta yhtiömuodosta ja määristä. Perustetaan kumminkin tähän jommasta kummasta napista, painaan täältä, niin osakeyhtiö valitaan. Täällä on nämä yhtiömuodot, mitä yhtiöitä halutaan. Lähdetään liikkeelle osakeyhtiöllä. En nimeä, olkoon nyt osakeyhtiö 1, tämä meidän esimerkkiyhtiö. Ja täällä nyt sitten, jos syötettäisiin nettovarallisuus, niin tämän meidän sivulla näkyvä demo, niin löytyy toiminnot, saadaan esille tästä vision-ominaisuudet näillä arvoilla, että siinä on se nettovarallisuus, olkoon nyt se 100 tonnia, yhtiö, joka osinko 8000, ja sitten meillä on vielä osakkaan rahapalkka, niin pannaan pyöriä 100 000 sinnekin, jolloin tähän demossa tämä Vision-ominaisuus tulee näkyviin. Vision-versiossa luonnollisesti aina tämä on jatkuvasti esille ja sinne voidaan ottaa haluttu määrä yhtiöitä. Ja niin kuin nähdään, niin meillä on tässä saman tien tuloste valmiina. Siellä on annetut arvot ja tästä on nähtävissä sitten myöskin tämmöinen referaatinomaisesti tämä perustettu yhtiö. Jos mulla olisi useita tässä, niin ne näkyisi vastaavasti täällä. Ja täällä nähdään sitten vähennysten osat, ja tässä Vision-versiossa ja Pro-versiossa on nimenomaan nämä selitteet, eli vähennysten perässä on sulkulauseet, ja ne on sitten tähän saatavissa päälle pois täältä Pro-selitteiden puolelta. Ideana on siinä, että laskija pystyy vähän tarkemmin katsoa, mistä se periytyy se kyseinen vähennyksen osa sitten tänne oikealle puolelle. No nyt sitten tässä kun katsotaan, niin mennään tänne varsinaiseen Vision puolelle, niin valitsen täältä yhtiö 1, jolloin ohjelma laskee automaattisesti niin sanotun verokartan, jossa on yrittäjän henkilökohtainen tausta sekä hänen yhtiöosuudet. Et jos mulla olisi täällä nyt syötettynä ansiotulopuolelle muita tuloja vähennyksiä, olisi luonnollisesti tässä mukana. Nyt tämä pidettiin yksinkertaisena siinä ja lähtötinnana tosiaan, että laitetaan osakas saa 8 tonnia osinkoa, 100 tonnia palkkaa näin ollen, kun hänen verotus näillä tiedoilla toteutuu, niin 72 ja risat, ja kustannus on tämä 111 000 risat. No se ohjelma laskee optimin tähän viereen, eli miten mun kannattaisi muuttaa osinkon palkan suhdetta, jotta mä saisin saman käteen, mutta edullisemmin, niin se löytyy tästä. Ja riippuen siitä, kumpaa halutaan painaa optimiin vai tätä lähtötilannetta, niin sen mukainen tuloste mulla sitten tulee tästä, ja jos mä nämä haluaisin printtaa, niin mä voisin ne printtaa, niin mulla olisi niin sanottu tutkielma valmiina. Mitä tässä kuvassa sitten tapahtuu? Kuvassa tämä koordinaatissa on vasen pystyakseli, kuvastaa tämän osakkaan aiheuttama kulu sinne yhtiöön, ja tämä punainen käyrä on nimenomaan sitä kustannusta, mitä se osakas sinne aiheuttaa. Vaakatasoviivan nähdään, että mitä kulloinkin haluttaisiin käteen, eli tämä antaa hyvin laajalla skaala, niin kuin tässä esimerkiksi 2144 tonnin käteen. Ja tästä kuvasta on suoraan nähtävissä, miten se osinkopalkkabalanssi tulisi tehdä. Eli tämä harmaa alue tässä on nimenomaan palkkaa ja toi turkoosi on nimenomaan osinkoa. Tämä ohut pieni harmaa viiva tässä keskellä on nimenomaan tämä optimivaihtoehto, mitä muuten syötetty. Eli lähtökohta ja ohjelma hakee automaattisesti fiksumman ratkaisun sille, niin se näkyy tosiaan tässä keskellä. Mä voisin siirtää hiiren kuvaan, liikutella sitä edes takas tässä, ja tämän kuvan alapuolella, kun nähdään tässä kohtaa, niin
juoksee käteen arvo, ja jos mä haluan jostain halutusta kohtaa klikata jonkun toisen vaihtoehdon, niin se näkyy sitten täällä. Ja jos mä klikkaan tosiaan laatikkoon, niin laskelma on suoraan tässä katsottavissa. Eli toisin sanoen, kuvasta voidaan klikata haluttu käteen tuleva kohta, niin mulla on valmiina optimiratkaisu tähän. Tästä kuvasta on ylipäätänsä, niin kukin vaihtoehto, mitä siinä kuvassa näkyy, on niin kuin optimivaihtoehto yrittäjän taustaa vasten. Ohjelma tekee valtavan määrän vaihtoehtolaskelmia osingon palkan suhteen ja hakee sitten edullisimman, josta nämä kyseinen piste tähän kuvaan syntyy. Ja se tehdään myöskin laajemmalta, riippuen sitten, että paljonko halutaan käteen, niin optimivaihtoehdosta on tämä kuva sitten syntynyt. No sitten jos mä haluan, niin täällä on muutenkin vaihtoehto hyötysuhde. Mä voin laittaa tämä niin sanottu 8% sääntö päälle, jolloin saadaan yksi lisäkäyrä tähän. Niin sanottu oranssi menee tuossa punaisen rinnalla. Ja nyt kun aletaan katsoa sitä, niin idea on se, että aina se ei ole se, että ota se 8 pinnaa nettovasta ja loput tuolta, vaan se on niin kuin katsottavissa. Eli aluksi pelkkä YEL-palkka on edullisempaa kuin niin sanotut verovapaat osingot. Sitten sitä pitää täydentää osingolla palkalla, kunnes sitten taas maailma muuttuu toisen tyyppiseksi painotusten suhteen. Tämä kaikki riippuu siitä nettovasen määrästä, tuloutuksen tasosta ja vähennyksestä ynnä muista, eli parempi katso kuin katua. No nyt sitten täällä on myös hyötysuhde, jos se klikataan päälle, niin tämä on yksinkertaisesti vaan näyttää veroastetta, eli hyötysuhde kun on 100, niin ei veroja makseta, ja kun tulot lisääntyy, niin veromäärä kasvaa. Täällä on kuvan alapuolella myös tämmöinen jana. Mä voin tätä haluttua tarkastelualuetta itse muuttaa. Ja jos mä muutan nyt tässä kohtaa kavenettista vähän, niin ohjelma laskee halutulle alueelle arvot tarkemmin. Ja niin kuin nähdään, niin jouhevammin kulkee myöskin tämä jana sitten tässä kuvassa, eli ne on tarkemmin arvot sitten katsottavissa. Tämä on se perusperiaate. No mitä nämä muut versiot sitten on? Meillä on tosiaan Pro- ja Lite-versiot, ja tämä Vision niin painottuu nimenomaan tänne grafiikan puolelle, ja se laskee näitä optimia. Ja nyt jos me mennään johonkin muuhun tänne yhtiöön, niin tosiaan niin Visionin lisäarvot on täällä, että on tilikainen tulos veron jälkeen, niin se näyttää, että lasketaanko siihen osingosta siihen veroon vai ei. Jos aikaisemmat tilikausta on jo maksettu, niin turha sitä kuluksi uudestaan laittaa. Ja samoin sitten meillä on tämä swap-vapaan oman pääoman rahoituksen vaikutukset täällä, mitkä näistä muista versioista sitten puuttuu. Nyt jos meillä on esimerkiksi, painan täältä toiminimeksi tämän, niin toiminimessä niin täällä voidaan esimerkiksi, jos mä nyt muutan tätä nettovarasta vähän toisenlaista, laitan tämän vaikka 60 000, ja sitten elinkeinotoiminnan tulos, jos mä laitan tänne 20 tonnia, niin tässä nähdään, että tämä ohjelma laskee automaattisesti, mitä valinnaista pääomaprosenttia tulisi käyttää, niin nähdään ihan tässä lennossa, että mitä se tuottaa kullakin prosenttiyksiköllä käteen. Eli tässä tapauksessa ilman muuta 0 olisi parempi kuin tämä 20, joka on oletusarvona. Ja jos mä klikkaan tätä nollaa, niin valituksi pääomaprosentiksi menee 0 ja mulla on laskema vastaavasti sen mukainen. Muita sitten eroja tähän niin sanottu Lite-versio, joka on se kevyin versio, on se, että Litessä ei ole näitä selitteitä täällä vähennyksen perällä, eli laskemat on tämän näköisiä tuossa tulosteella, ja Pro-versiossa, jos halutaan, niin myös tämmöinen, tai sitten näin, kun me vaan sitten valitaan. Lite-versiossa oleellinen myös on se, että siinä ei voi tallentaa asiakasta, kun näissä muissa versioissa voi. Ohjelman lisenssi on niin kuin yhtiökohtainen, ja siihen määritellään kukin käyttäjä, eli toisin sanoen niitä käyttäjiä voi valita ihan oman tarpeen ja maun mukaan. Ja jos te kokeilette tätä, niin tosiaan niin syöttäkää, jos nimenomaan puhutaan osakeyhtiöstä, niin arvot on just niin, että nettovas pitää olla 100 tonnia täällä, yhtiökausinko 8 tonnia, rahapalkka pitää olla 100 tonnia, jotta te saatte sen näkyviin ton demossa tämän Vision ominaisuuden, eli tämän violetin täällä. Muilta osin tämä ohjelma, jos nyt tätä sen verran vilauttaa, täällä on tosiaan nämä henkilöverotuksen puoli, täällä on perustiedot,
ansiotulot, ansiotulolajikkeet. Tämä opastaa ohjelmaa, että siellä on kussakin on inforuutu, missä sitten voidaan myöskin saada lisäinfoa kyseiseen kohtaan. Siellä on pääomatulolajit, vähennykset ja ennakkoverot ja tämän tyyppiset asiat. Ja ohjelma laskee verotusta annetulla arvoilla. Kiitos tästä.